Mitä enemmän tulee ikää, sitä enemmän harmittaa se, että meillä edelleen Suomessa vuonna 2016 ammatit on hyvin sukupuolisesti jakautuneita. On tyttöjen ja poikien ammatteja, on naisten ja miesten ammatteja ja siinä kyllä hukkuu paljon potentiaalia. Näin ei enää pitäisi olla. Meidän pitäisi kaikin tavoin rohkaista meidän lapsia ja nuoria valitsemaan myös epätyypillisesti ja tasaamaan sukupuolten välisiä eroja. Tämä kampanja, jossa kannustetaan naisia tieteellisen laskennan huipulle, on aivan erinomainen ja yksi esimerkki siitä, miten esimerkillä voidaan johtaa. Mulla on pieni tytär kotona ja mä pyrin kasvattaa häntä niin, että hän voisi seurata omaa intohimoansa ja valita juuri sen alan ja ammatin ja kiinnostuksen kohteen, mikä häntä oikeasti aidosti puhuttelee ja kiinnostaa. Ja mä toivon, että me annetaan tämä sama mahdollisuus kaikille.